Ei. Ei. Onko sinua mahtisoitu tänne? On! Tule tänne! Hei, oppi! Tuosta on mukaan trampalla. No voi hyvä tulla. Joo, mennään. Onko tämä sellainen trampoliini? Joo, varovasti. Tämä vaan sopii. Ei, minulla on hyvä kunto. Minä kurkaa mitään pakojumissa! Hei, annapa mä annan sen vähän pauhteli. Joo, minä en vaan pitkoi voisi! Mä menen kävään vessaan.